Tervetuloa hokkuspokkusvideon pariin. Tehdään suklaavideo. Siinä meillä on normi suklaalevy. 200 grammaa näkyy se olla. Ei muuta kuin suolistetaan se. Niin, tempun aihe on, että miten saadaan suklaalevystä yksi ylimääräinen palanen pois. Et ole varmaan koskaan huomannut, että siellä on ylimääräinen pala yksi. Nyt mä sen teille paljastan. Tää on niinku hajonnutkin nämä tää levy, mutta ei anneta se häiritä. Toivottavasti ainakaan. Elikkä siinä on tuo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Elikkä 8 kertaa 4. 32 palaa. Tehdään tämmönen temppu. Saadaan se hukkapala pois ja tarvitaan iso veitti. Tai ainakin terävä. No tää ei oo kyllä terävä. Leikataan tosta tää systeemi hajalla. Tosta hajalle. Täytyis olla terävä puukko tosiaan, mutta kai se näinkin onnistuu. Eikä olisi saanut olla tota välistä. Katua hasselpähkinä. Sitten vedämme sen täältä poikki. Tai ainakin yritämme. Sekin meinas hajota, kuulkaa. Kyllä me, eikö se oli ennestä jo poikki tuosta väliltä, joo, aivan oikein. Tosta. Ei kuulu tuosta voi. Niin kuin huomaatte nyt, niin tuossa on ylimääräinen palanen. Tuo on se ylimääräinen. Noin, se katkaistiin siihen. Sitten tämä. Tämä meni niin kauhean epätasaisesti, kun tämä helahoito nyt poikki, mutta tuo. Kuiten niin. Nämä nyt hajosi kaikki vähän, mutta. Ei se onnistunut ihan niin hyvin kuin sen piti. Mut siinä meillä on. Joo, siinä meillä on täyskokoinen suklaalevy. Yksi ylimääräinen palan. Tää voi syödä. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Koittakaa. Ottakaa semmonen suklaa, missä ei ole hasselpähkinä välissä, niin onnistuu paremmin. Tsemppiä.